Morjens kaikille! Ja tällä kertaa pelaillaan taas Last Day on Earth-rivalia. Ja joku pyysi, että striimaanko. En vielä, koska ei ole sähköpostia, koska striimaamisessa tarvitaan siis tili, että sitten pääsee striimaamaan, joten en vielä striimaa. Voin lupailla seuraavalle vuodelle jotain hyvää striimiä, jos vain löydän jonkun hyvän pelin, mitä voin sitten striimata. Yeah, let's, okay. Miksi puhuin englantia? En ole englantilainen, britit puhuvat englantia tai suomalaiset, ne ovat tyhmiä. Jo vähän pelasin tätä peliä. Eilen ihan kuoli, mutta... Mulla on sen tänään yhdet tavarat, niin mä ehkä pärjään tänään. Katsokaa. Se on tässä. Nämä tavarat, mä näin kun näytän niinku vähän säästellytti, elikkä joo. Nyt mä mennään niinku onkimaan vähän tavaraa tänne, tai mä en tiedä miksi mä onkimaan tavaraa, koska se ottaa vähän liian tyhmä idea. Vai mikä, mitä mieltä ootte? Otan tämän, nämä tavarat mun inventoriin ihan varmuuden vuoksi ja lähden veikkailua. Ja syystä miksi mä menen tälleen tyhmästi, niin mä en tiedä miksi. Mulla vaan on joku hätä. Hetkinen. Se yksi tiputti sen kortin, niin mä mun pitää pakko päästä sinne, pakko se tiputti sen kortin, koska mä voin varmistaa missä se niin kuin on. Se paikka on täällä. Ja mä en oo yhtään varmistunut tähän paikkaan, koska siis tämä paikka johti mut kuolemaan viime illalla, kun tää peliä vielä tykitin. Joten katsotaan nyt, että onks täällä niitä samoja hirviöitä. Koska haluaisin tää nyt päästä täällä kunnolla olemaan, mutta ei tää ehkä onnistu. Yhdet jompilla on se käyntikortti siinä niin. Meidän kattoo, onko siinä mitä. Mua pelottaa tää, että mun kimppuuni hyökkää hirviölauma. Joten mä hiippailen hiljaa. Mua pelottaa hirveästi. Siinä on hirviö. Mä liikun hiljaa, koska mua pelottaa, enkä mä pystys muuta tekemäänkään. Siellä on joku. Mä en voi muuta tehdä, mun pakko liikkua vaan hitaasti ja hiljaa. Kattokaa nyt tonne, tuolla on semmonen hirvi, joka yrittää rikkata. Ei. Ja he huomas, että mä oon siellä, niin mä en kattokaa siellä. Ai se on roaming jombi. Tosi hiljaa ja varovasti, koska mä pelottaa hirveesti. Nyt siellä onkin näitä tyyppejä paljon. Nää seuras mua. Te seuraatte mua. Miksi te ette? Mitä mä tein? Siis mä yritin etsiä jotakin käyntikorttia, mutta sitten yrittäin vaan tuli sille Ra-chan-chan-chan-chan. Juuris, justi joo. Tää on kyllä pikkusen outoa nyt, miks näin. Tang-tang-tang-tang-tang. Nyt tekin sille tang-tang-tang. Onks se vaikea ymmärtää, mä oon kiinnostamaan. Viilokka.
Viilokka! Noin. Ei. Tien tonne edes pääsee. Sitä on varsinainen sokkelo, josta ei voi löytää pois. Paitsi, jos on pirun hyvät aivot, niin ehkä sitten voi. Mä en ihan oo ymmärtänyt tätä koko pelin ideaa vieläkään, mutta menetään onkimaan tavaraa täältä ja tuon niitä pikkuhiljaa tonne paikkaan. Mä tiedän, että siinä tulee venemään ehkä yksi osa-aika, mutta mä oon valmis ottamaan sen, joten miksi ei? Pepsin peissi mennään tuhoamaan, kun saadaan jostain kirves. Joo, ja sitten se on hyvä juttu, ja sillä päästään jo pitkä leija tuhoamaan se viimeinkin. Onkohan meillä siellä yhdessä paikassa mitään? Onko meillä mitään miekkoa tai tullut tai että voi painaa teikeä ottaa se tavara? Koska mä en sitä tiennyt vaan vasta yö, illa tai milloin. Onks täällä mitään? Inbox. Ei oo mitään. Lähettää seikkailemaan, tällä oli tavaraa, mutta meillä ei nyt oo se tavaraa, mitä tillä on. Creepiltä, kun mä puhun tommosta. Mutta kai teissäkin vähän kriipittää. Pitäisikö lopettaa? Mä oon nyt sen battle-jutun parissa. Take a take. No nee. Koska mä oon ihan kuollut. Aivopesty. Solar pitti. Vedet ainakin satasella, mutta muuten tää ei mene mitenkään hyvin. Kyllä se bunkkeri vasta kun niillä on isompi taso, mutta mi vaan silleen, joo, mennään bunkkeriin, kun mulla on tosi huono taso. Lällällä. Toi, no, ei me lallata. Miks me lällättäisiin? Ai niin, lapasia voi muuten ykyä syyä. Narttiko yhtä? Ei varmaan nartti. Ai eilen kun me oli se niitä piukka pissimä keskellä mitään ja sen takia tää hävis. No, ei. Mä menen bunkkeriin, mä olen valmis. Mä menen ja topan ne jombit siellä. En ehkä mene sinne missä on niitä myrkkyjompeja, koska minua ei pysty olemaan siellä. Varmaan sinnekään, missä on se lojo lähe. Yök, mikä se oli. Koska yök. En tiedä, oliko tän ikinä hyvä lähteä ekalla kertaa, koska siis mä oon tän nyt luutannut täysin. Seuraava luuttipaikka on. Ei toi. Mikä menisin se takaa sinne. Turva luuttipaikka on joskin täällä, mutta en ihan osaa sanoa missä kohti. Tätä ei saa millään auki. Ei voi se kiinnostaa. Ei oo ratio näitä tarpeeksi. Täällä on heti, mä oon juonut noin. Ja miten mä oon näin tyhmä? Ei oo kiitem terminolia tarpeeksi. Ei oo noita tarpeeksi. Mikä tää paikka on? Herranjestas. Mä en oikeesti ehkä enää pysty. Jos mulla on pyssy, niin mä pystyn, mutta jos mulla ei ole pyssyä, niin mä en pysty. Älä vaan ukko ala pissaamaan ja kakkaamaan just silloin kun nää hyökkää, koska siis mä en oikeesti kesitä, miten joku tyyppi on niin tyhmä. Että sä menet salaseen paikkaan ja sitten sieltä hyi.
mä päädyin? Voinko mä jatkaa enää mitenkään? Tässä on kuule parhaat aseet, mitä sä tarvitsee, jos haluat tulla kova tyyppi. Mitä vettä sä tarvitsee? Kupit roskiin. Equip. Sut mä otan mukaani. Tuo mä en tarvitsee, koska köyät roskiin. Ja tei. Suokaa mä en tarvitse nytten, kun mä en saa käyttää. Take. En halua. Take. En halua. Take. En halua. Take. Lähetän takaisin päin, mä menen kattoo, jos... Ois joku muu paikka, missä vois olla paremmin, kun ei tonne kehtaa mennä, kun siellä on juuri sitä, mitä mä en tykkää. Ei tää paikka niinku rauhallisesti. Varoen. Koska tuolla on niitä jättijointteja ja kaikkea. Nytten lähellä mä menen rauhallisesti, yksi vihoinen kerrallaan, ja se on siinä. Yksi vihu kerrallaan. Onko siellä Toxic Fighter? Rain Giant. Mä kuoli. Siellä on Toxic Fighter. Että rauhallisesti kukaan näistä ei tule mun kimppuun. Mä en tännekään voi mennä. Miten mä oon nähnyt Urpo? Mä en pysty olemaan täällä. Mä oon näin Uno. Ykköseen! Haha! Kohta päästään varmaankin ampumaan niitä tyyppejä. Pum pum pum! Haha! Maila yske 1-2-0! Yeah! Mitä? Mikä toi oli? Oliko toi joku huuto kaukaisesta egyptiläisestä maasta, jossa mä en edes osaa tehdä mitään? Vai onko sitä vaan, että mä oon niin tyhmä ja... Paviaani, joka tekee sitten mitä haluaa. Voiko nimeä vaihtaa? Mä en oo nimeä vaihtanut vielä pitkään aikaan. Vaikka no mä pitin, no niin, en oo pitkiä vuosia pelannut, niin enhän mä nyt... Oon mä tän perin sentään tiennyt. Kun mä sen näin tuli ehdotuksiin, että teepäs tämä, niin sitten minä menin tänne. Ja tämä peli on ollut jo se peli, mistä minä teen teille videoita jo pitkään. Mutta striimit tulee vasta seuraavana vuonna. Mä en nyt pysty striimaan, kun ei mulla sähköpostia, ja se on ihan tyhmä. Muutenkin. Tai ei striimi ole tyhmä, mutta mä en nyt pysty striimaamaan. Nyt te haluatte striimeä, niin joskus. Mut nyt mä en pysty. En pysty. LOL. Jos haluatte nyt mennä striimoon, niin kysyttekää se joku tyyppi teille kiimaan. No ei. Ei mitään tämmösiä räppejä, kukaan se kattoo, jos räppäät. Elikäs juu. Tää paikka on täynnä semmosia myrkkytyyppejä.
Mut mä ammun ne heti ne toksispaitterit, kun ne me tulee mun kimppuun. Ja mä teen sen aika nopeeta. Siis täällä on niitä pahoja tyyppejä jo. Mut mä ammun ne tyypit. Täälläkin on arvokasta tavaraa, joten nyt mua meen tänne. Ammun ne tyypit, jotka tulee mun kimppuun. Ammun ne tyypit niinkun mies mieheltä. Noniin. Tuppa. Tuu vaan! Tuu vaan, mä ammun teot mies mieheltä. Tulkaa vaan esiin. Tulkaa vaan esiin. Tulkoo vaan! Tulkaa vaan! Ammun teot kaikki! On muuten kaikki of everything. Tulkaa vain se esiin. Toksispaitter. Mä tuhoan teidät kaikki, tulkaa esiin. Tulkoo! Tulkaa vain esiin! Tule esiin! Täällä on siis tämä, jonka mä oon valmis ottamaan. Vähänkö mulla on aseita? OP school! Ei sitten fast fighter et saa mitään. Nä. Sulla oli köysi. Tämmönen paikka. You must get me. Kuole nyt. Peuran lihat kaikki. En mä nyt jaksa. Mä en nyt katsoo, että mitä me saatiin, ja sitten lähdetään vasta niihin takaisin niihin paikkoihin, missä pitää mäiskeä. Toi yksi ase, mikä nyt tuolta pongin, niin se on tosi hyvä oikeesti niitä monstereita vastaan. Tosi hyvä, tosi hyvä, tosi hyvä! Elikkä... Mennään vaikka... Olikki paus, vaikka tänne. Ei me saa mitään. Mennään vaikka tänne. Jatketaan. Mä et voi nyt näyttää teille, että... Mitä toi kyseinen ase tekee sitten, kun tämä saapuu? Kohta sitten näytän sen. Kyllä tämä ainakin on ihan okostin. Miten nyt toi tämä on helppo, mutta... Mä voin näyttää teille, miten mä nyt sitten saan noin tuhottua helposti, koska toi on nyt yksi OP ainakin aloittelijoille, mutta sitten kun te pääsee sinne yhden asen ottamaan, niin se on tosi, tosi, tosi OP, mikä... Kun te olette AK tässä pelissä, niin se on tosi OP, mutta mulla ei vielä AK-ta itsellä, mutta kyllä mä sen tuun saamaan joskin vaiheessa, mutta...
Mä vaihan. Elikkä tosiaan tää on tämmönen ihan perusnormi ase, millä niinku on. Niinku näin. Kattokaa mitä mä niinku tein tulle roamingille heti. Kattokaa miten toi niinku tekee toi, niinku toi ase. Tää ase on niin hyvä, että jos teillä on tää peli, niin ottakaa tää ase aina. Aloittelijalla tää on tosi hyvä ase. Jos tän tutte näkemään, niin ottakaa tää ehdottomasti, kun kattokaa nyt. Mä vaan juoksen sinne ja lyön niitä kerran, niin ne on kuollu. Katso tääkin. Tääkin kuolee vaan näin nopeeta. Siis tääkin kuolee vaan näin nopeeta. Sitten mä vaan teen tälle. Kattokaa miten nopeesti mä nyt saan noin niinku tuhottua siis. Tämähän sikaa OP-tekniikka, jos teillä on tää peli. Mut jos ei ole, niin älä... Niin sitten te ette pääse testaamaan tätä. Ihan sikaa OP tää on. Tää on OP-ase oikeesti. Tän pelin oikeesti yksi tän pelin parhaimmista aseista, mitä voi niin kuin olla. Tää on helppo. Kattokaa vaikka. Tää on helppo voittaa yleensäkin. Mä vielä teen pienen tämmösen testin. Noni. Noni. Mitä vitsiä se tapahtuu? Se lens... Hyi! Lens noi jalat irti. Hyäk. Hyäk. Mä teen pienen luuttailuvideon sitten toiseksi videoksi tästä. Hei. Mä näköjään ärsynnä ja ne enää koskaan mun kippu, joten nyt mä jatkan seuraavan kerran. Se tapahtuu se on ihan kohta. Mut moro ja hei hei.